Vasemmalla on Neste Oilin Shellvikin öljynjalostus. Se on Pohjoismaiden suurin öljynjalostus. Yhtiö on myös Suomen suurin varustaja. Henkilöstöä täällä on yli 2000. Satamaan johtaa syväväylä tankkereille ja laivakäyntejä on vuosittain noin 1000. Maanalaisia kalliosäiliöitä on 24 kappaletta, maan päällisiä lähes 100. Isoja putkistoja on yli 50 tilaa. Keskisuuren kaupungin verran, joten yhtiöllä on 2 omaa voimaa. On the left, you see the Neste oil refinery in Turkey, which is the largest of its kind in Scandinavia. Neste Oil Shipping is one of the leading shipping companies in Finland. About 2,400 persons work here. There is a special waterway to the harbour for cargo ships, and around 1,000 ships visit the refinery every year. There are 25 fuel tanks underground, 99 above. There are huge pipes totaling 5,000 kilometers. The company has 2 private power plants, and they use electricity equivalent to that of a small city.